Tervetuloa Sanna Ukkola showhun. Nyt vieraana mies, joka kipusi heti presidenttikisaan lähtiessään gallupeissa kakkoseksi, heti Pekka Haaviston kintereille. Aleksander Stubbia ei ole paljon Suomen julkisuudessa viime vuosina näkynyt, mutta tämä muuttuu nyt. Tervetuloa Aleksander Stubb. Kiitos, kiitos. Tota, ministeri aikoina sä kutsuit itseäsi valjulisteessa crazy bailaavaksi ministeriksi. Niin jos sut valitaan presidentiksi, niin tuleeko sinusta crazy bailaava presidentti? No mä luulen, että varmaan tässä iässä niin jokainen tietää, että se bailaaminen ei kannata, koska siitä kärsii niin monta päivää sen jälkeen. Eli enpä usko, että tulee. Puolivallattomasti bailaava presidentti sitten. Se sopii oikein hyvin. <laughs> Hei, me tunnetaan kaikki tietysti vanha stub, mutta sä oot ollut tosiaan pitkään ulkomailla. Minkälainen on uusi stub? No en mä tiedä, onko se niin uusi, mutta tietty varmaan seitsemän, kahdeksan vuotta vanhempi kuin silloin, kun politiikasta lähdin ja ehkä vähän kokeneempikin oli mahdollisuus toimia tuolla Euroopan investointipankissa Luxemburgissa ja nyt tietysti akateemisessa maailmassa tuolla Firenzessä. Ja ehkä niin elämä on tullut enemmän perspektiiviä ja rauhallisuutta ja muutama ryppy Ihan tiivis kertaus. Mitä näihin vuosiin sisältyy? Mitä sä oot tehnyt? Mitä sä kuuluu? No siis tietysti pankissa oppi rahoitusmaailmasta jotain uutta. Oli hienoa nähdä, miten lainatusmekanismit toimii. Ja sitten tietysti proffana on ollut mahdollisuus paneutua siihen, mistä mä ehkä kaikista eniten tykkään, eli akateemiseen analyysiin. Ja tietty on nyt tässä muutaman vuoden kirjoittanut kirjaa, jonka nimi on The New World Disorder. Englanniksi tulee ja, ja ei tule olemaan vaalikirja, että ei mitään hätää. Et siinä mä oon vähän niin kuin yrittänyt ehkä sanottaa sen maailman, missä me tänä päivänä ollaan. Se kirja alkoi ihan eri tavalla 2020, mutta nyt on sitten saanut vähän tällaisen putinistisen tulokulman. Putinistisen, ei ole New World Order, vaan New World Disorder. Kyllä. Tota, sä sanoit vielä toukokuussa, kun sinulta kysyttiin presidentti Haaveista, että, että ei, sä oot erittäin tyytyväinen Eurooppa-yliopistolla Firenzessä ja ei ole minkäänlaisia suunnitelmia lähteä presidenttikisään. Mitä tapahtui? No joo, siis ehkä, Ehkä sen voisi kääntää niin päin, että, että ennen kuin Putin ja Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, niin silloin ei todellakaan ollut mitään suunnitelmia. Ja sitten sen jälkeen, niin totta kai kotona käytiin keskustelua ja vaimo, joka nyt on kaksoiskansalainen ja oli silloin Natossa meidän perheestä yksi. Ja, ja tota, mä en ollut, niin sitten ruvettiin miettimään Suomen turvallisuustilannetta. Ja käytiin vähän keskustelua, mutta ei se sillä tavalla elämän suunnitelmissa ollut. Mutta sitten tietysti kesän mittaan, niin, niin rupesi loksahtaa paikalleen. Ja, ja sitten tuossa parisen viikkoa sitten niin vietiin se maaliin. Ja kuten silloin totesin, että kun isänmaa kutsuu, niin silloin mennään. Miksi, tässä, haluat, miksi haluat presidentiksi? No tässä maailmanpoliittisessa tilanteessa, niin mä toivon, että ehkä mun kokemuksella ja verkostoilla ja asiantuntemuksella olisi apua tämän tilanteen hallitsemiseen. Eli, eli sen takia ja haluan myös käydä ehkä sitä ulkoturvallisuuspoliittista keskustelua tässä ennen näitä vaaleja. Sun valinnan ympärillä nähtiin hieman erikoinen show, kun puolustusministeri Antti Häkkänen sanoi, että hän on kiinnostunut presidenttiehdokkuudesta myöskin. Ja tuota, sitten vaikka, vaikka niin mediassakin oli jo pitkään ollut tiedossa, että sinä olet Petteri Orpon suosikki, niin Mitä siellä kokoomuksessa oikein tapahtui? Mä, tiedän, mä olin koko ajan rauhallisin mielin, että niin kuin mä sanoin, että, että lähden ilman muuta ehdolle, jos puolue yksimielisesti esittää. Mutta mulle jäi oikeastaan aika hyvä tunne siitä kokonaisuudesta, koska sehän oli osoitus siitä, että kokoomuksella on osaamista ulko- ja turvallisuuspolitiikassa ja puolustuspolitiikassa. Olisiko se voinut mielestä... ehkä hoitaa jotenkin vähän tyylikkäämmin? No siihen mä en voi oikeastaan puuttua että siinä mielessä, että mä olin... En, en, en ollut osapuoli, mutta jotenkin siinä mukana. Mutta ehkä mä sanoisin näin, että, että mun mielestä olisi ollut todella hienoa, jos Antti Häkkänen äh, tai Elina Valtonen olisi ollut ehdokkaana, koska olet molemmat erittäin äh, hyviä ja asiantuntevia näilläkin saralla. Että, et ei, ei mulla sen niin kuin, prosessin kannalta ollut mitään sen suurempaa hätää. Et mä luulen, että siitä tuli vähän niin kuin, hyvä juttu kaikille. Mutta sä et halunnut altistaa itse asiassa neuvoa antavalle jäsenäänestykselle. Minkä takia et? No mä olin ehkä vähän skeptinen sen suhteen, että mä pidin tärkeänä senkin Petterille sanoin alusta saakka, että puolue menee yhtenäisenä. Ää, et, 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 ei niin sanotusti jäsenäänestyksen kautta, mutta ehkä meillä oli sellainen jäsenkeskustelu sitten ennen tätä nimitystä hirveän hyvä tunne oli tietysti sen viikon jälkeen ja oli puolueelimet koolla sitten lauantaina. Ja kyllä sä ihmisistä aistit, että menikö tämä hyvin vai ei. Ja sitten mm. tuki, joka on tullut Antilta tai tuki, joka on tullut Elinalta ja koko puolueelta, niin mä oon siitä hirmuisen kiitollinen. Kuitenkin eduskuntaryhmä oli, niin kuin suurin osa eduskuntaryhmästä oli häkkäsen takana, kun kyseltiin no. aikaisemmin. Niin miten sinä aiot tuon kokoomuksen nyt saada täysin? Omalle kannalle? no siis ensinnäkin niin mun mielestä se on ihan ymmärrettävää. Siis mähän on ollut pois eduskuntaryhmästä seitsemän vuotta – ja Antti Häkkänen on ollut yksi meidän tärkeimmistä pelaajista, kuten myös tietysti Elina Valtonen. Ja, ja silloin niin sitä tukeudutaan siihen henkilöön, jonka muistaa, jonka kanssa tekee päivittäin työtä. Miten aion tämän taklata? No, meillä on, tulee olemaan muun muassa tänään illalla eduskuntaryhmä koolla – kesäpäivillä ja tänään käyn myös eduskuntaryhmässä puhumassa. Että, ja se palaute, joka on tullut tässä päivien aikana, niin en ole ollenkaan huolestunut siitä, etteikö eduskuntaryhmä olisi täysillä mukana. Ja kalupithan nyt hyvältä näyttää sun, sun kohdalla tällä hetkellä. Palkka-armeija, pyytään tuosta Venäjästä nyt sitten hmm. hieman, kun tämä ihan tuore uutinen on, että palkka-armeija Wagnerin johtajan Prigoginin kone on nyt pudonnut, hän on kuollut ja tietysti epäillen, että oliko tämä Putinin kosto. Niin miten sinä analysoit, Alexander Stubb, tätä tilannetta? No tietysti aina silloin, kun ei tarkkaan tiedetä, mitä on tapahtunut, niin pitää olla varovainen. Me ollaan nähty se monta kertaa aikaisemmin erilaisissa tilanteissa, mutta kyllähän tästä tietysti voi jo vahvistaa tai vetää sen johtopäätöksen, että Venäjän valtion johto tällä hetkellä on brutaali, se on kyyninen mm. ja se on raaka. Eli ei ole minkäännäköisiä rajoja sille, mitä Putin ja hänen hallintonsa pystyy tai haluaa tehdä. Ja ehkä meidän Suomessa pitää lopettaa se illuusio, että – Venäjän eliitti jotenkin kääntyisi Putinia vastaan, ei käänny, koska ei oikeastaan ole vaihtoehtoa. Ja se paras tapa, jolla on kuullut sen kuvailtavan, on se, että heistä siis sekä poliittisella puolella että talouspuolella suurin osa istuu tällä hetkellä sukellusveneessä, joka on uppoamassa ja kukaan ei pysty sitä luukkua avaamaan. Tai jos yrittää avata, niin käy niin kuin Prihotchinille kävi. Mm. Se oot tavannut hänet? No joo, tai en mä oikeastaan tiedä, tiedostanut, että silloin tapasin. Eli olimme tasavallan presidentti Sauli Niinistön kanssa äh, Siperiassa avaamassa Forturi, Fortumin voimalaitosta muistaakseni syyskuussa 2014. Ja tietysti Putin oli tapansa mukaan myöhässä, mutta kun oltiin avaukset tehty ja mentiin sitten illallispöytään siinä keskiyön kieppeillä, niin Olihan siellä ruokaa tarjoilemassa kyseinen Putinin kokki eli Prihotchin, mutta kaipa meille sitten ihan hyvin siinä loppupelissä käy tässä olla. Minkälainen hän oli? Ei hajuakaan juokaa siis. <laughs> sanotaanko näin, että katsoin, että, että sen mä muistan, että mä, niin kun, ainahan sitä vähän katsoo ympärille, että jonkinnäköinen muistikuva, en edes tiedä onko se oikein on siitä, että siinä on niin kuin vähän rajun näköinen henkilö, että mikä tarjoilija tämä on, joka toi erityisesti ruoan sitten Putinille, mutta aika paljon hässäkkäähän noiden illaispöytien ympärillä yleensä on. Se on tunnetusti ollut pitkään Naton kannattaja, mutta sinun pääministeri et edistänyt tätä Nato-asiaa. Olisiko pitänyt ja miksi et? No olisi ja tietysti se on niin kuin yksi niistä neljästä virheestä, josta on itse puhunut oman Venäjä-suhteeni kanssa – tai ylipäätään. Mennään mutta, niihin kohta, mutta puhutaan joo, NATOsta. Eli, eli NATOs, niin kun silloinhan sitä tuli oltua niin sanotusti aika vahvasti vähemmistössä. Eli on kannattanut Suomen Natoja nyt tuolta 90-luvun alusta saakka. Ja on tietysti kiitollinen siitä, että meidän puolustusjärjestelmä vietiin niin lähelle NATOa, että kun piti hakea, päästiin suoraan sisään. Mutta siinä on aika vaikea olla tilanteessa, jos se ei ole kun ehkä no tusinan verran oman ulko, puolueen ulkopuolelta olevia henkilöitä, jotka pystyvät asiaa edistämään ja eteenpäin viemään. Et muistan pitkiä keskusteluja muun muassa puolustusministeri Karl Haglundin kanssa, joka tietysti Natoa kannatti, kuten myös sitten perussuomalaiset Jussi Niinistö ja, ja, ja Timo Soini. Mutta kyllä me moissa vähemmistössä silloin oltiin ja, ja aina kun sen asian nosti esille joko vir, siis viran puolesta tai muutoin, niin kyllähän siitä Ehkä aika vahvaa kritiikkiä tuli. Ja täytyy muistaa, että silloin kun on pääministeri, niin silloin edustetaan hallituksen kantaa. Ja hallituksen kanta ei ollut NATO-jäsenyyteen myönteinen. Ei siinä hallituksessa, jossa oli Matti Vanhasen kanssa, ei Mari Kiviniemen kanssa, ei Jyrki Kataisen kanssa eikä sitten omassa hallituksessa tai Juha Sipilän, että sitä oli vaikea edistää. Mm. Maaliskuussa 2022 viime vuonna sanoit, että ei ole oikea aika liittyä NATOon, koska kotivakuutusta ei voi ostaa, kun talo on tulessa. Niin, se taisi olla yksi haastattelu noin 4-500 kansainvälistä haastattelusta, ja oiskohan se ollut CNBC. CNBC. Mä luulen, että siinä oli silloin sellainen tilanne, koska minulla ei tietenkään ollut mitään mandaattia ikään kuin sanottu sitä Suomen NATO-tietä, mutta sellainen implisiittinen tarve, että joku sanoi ulos sen tilanteen. Kaikissa haastatteluissa sanoin aina, että meistä tulee, meistä tulee, on vaan ajan kysymys, ei, ei ole kyse niin kuukausista, vaan viikoista. Mutta olisiko se ollut just sen ympärillä, kun tasavallan presidentti oli käynyt Yhdysvalloissa ja, ja kuului sellaisia alavirtauksia, että ehkä juuri nyt ei ole se oikea aika mutta joo, se oli yksi haastattelu muiden mukana. Nyt me ollaan Natossa. Joo. Ollaanko me nyt turvassa Venäjältä? Kyllä me ollaan ja mä ja oon puhunut siitä, että meillä on oikeastaan kolme tällaista turvalukkoa, josta ensimmäinen on meidän uskottava itsenäinen puolustus ja siitä on oikeastaan aika ylpeänäkin pystynyt kertomaan tuolla ympäri maailmaa, siis meidän 900 000, 000 reserviläisestä ja meidän 280 000 miehestä ja naista, jotka voidaan mobilisoida sodan aikana, plus sitten meidän äh, kova eli kalustosta. Äh, toinen lukko meillä on äh, EU- ja NATO-jäsenyys, se on eräänlainen niin yhteinen tuplalukko ja artikla viitonen. Ja kolmas lukko on tietysti se kahdenvälinen sopimus, joka meillä on Yhdysvaltojen kanssa rakenteilla. Niin kuin Suomen ulko- ja turvallisuuspoliittinen tilanne on minun mielestä tällä hetkellä ehkä vakaampi ja turvallisempi kuin mitä se on toisen maailmansodan jälkeen ollut. No mennään nyt sitten niihin neljään virheeseen. Hmm. Tota, se kiirehdit tosiaan ministeriaikonasi venäläisten viisumivapautta, vaikka Venäjän voimapolitiikka vahvistui koko ajan. Ja pääministerinä sitten puolustit Rosatomin Ydinvoimaa, ydinvoimaa, ja syytit myös siis russofobiasta ja no. Venäjäpelon lietsomisesta niitä, jotka varoitteli tästä fen, Fennovoima-keskustelussa tästä asiasta. Niin, mitä sä ajattelet, minkälaisia, miksi sä arvioit tällä? Joo, siis ehkä ensimmäinen huomio, että mun mielestä on aina hyvä myöntää silloin, kun on väärässä. Ja minä olin näissä kysymyksissä, näissä yksittäisissä kysymyksissä väärässä. Toivon, että se iso linja, joka minulla oli ehkä aika vahvanakin Venäjä-kriittisenä äänenä, oli sitten se kolikon toinen puoli. Mutta jos me puretaan nämä, niin ehkä oli, näistä niin, niin virheistä niin kaksi oli sellaisia, joille olisin voinut jotain itse tehdä, ja kaksi sitten ehkä sellaisia, joissa mentiin vähän niin kuin virran mukana. Eli ensimmäinen oli viisumivapaus, ja sehän perustui tähän vähän eurooppalaiseen idealistiseen ajatukseen siitä, että ihmisten vapaa liikkuminen johtaa keskinäiseen riippuvuuteen, ja sitä kautta, tekee sodan mahdottomaksi. Euroopassahan se on toiminut, mutta Venäjän suhteen olin siinä väärässä, ei toiminut, viisumivapautta ei tullut. Sitten oli ne kaksi, jossa mentiin vähän niin kuin virran mukana, eli Nord Stream ja, ja, ja Rosatom. Niin Nord Stream, kaasuputki, ei ole turvallisuuspoliittinen kysymys, sanoit näin, ja että, että tavallaan että putkilla on pelkästään ympäristövaikutuksia. Kyllä, se oli se hallituksen linja silloin, ja jos muistan tuon keskustelun, niin se oli varmaan eduskunnassa ulkoministerinä ollassani vanha sen hallituksen aikana tai se ja, ja jälleen kerran se oli se tulokulma, mikä meillä silloin oli Nord Stream-kaasuputkeen. Toki jos siinä olisi pistänyt niin sanotusti liinat kiinni ja sanonut saksalaisille, että ei tämä kulkaas käy, niin olisi voinut myös olla aika vaikeaa EU-sisällä. Mutta jälleen kerran käsi pystyy virheen merkiksi. Ö, otan sen oman, oman vastuuni siitä ja toivottavasti. Otetaan myös kollektiivinen vastuu ulkoministerinä puolustaa hallituksen linjaa. Rosatomissahan oli pitkälle kyse siitä, että me halusimme lisätä ydinvoimaa. Ja ne mahdollisuudet sen lisäämiseksi sitten ajautuvat niin pieneen nurkkaan, että Rosatom oli ainoa mahdollinen. Oliko se loppupelissä hyvä veto vai ei? Vastaus on, että ei, näin jälkiviisaana. käytikö sanaa russofobia väärin? Kyllä käytin. Mutta ehkä kuitenkin näkisin niin henkilökohtaisesti, että se suurin virhe itselleni ainakin oli se, että en kyennyt viemään Suomen nato nyttä eteenpäin. Ja jossain vaiheessa myönnän ihan suoraan, että meina usko loppua. Mm. Oliko se naivi Venäjän suhteen? Toivottavasti en. Eli ehkä osittain kyllä, osittain ei. Eli oma ajatteluni ja ehkä Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikka on aina perustunut kahteen pilariin, josta on Yksi on idealismi, voi sitä naiviudeksinkin kutsua, mutta toinen on realismi. Eli idealismi on se, että keskinäinen riippuvuus kauppa johtaa tilanteeseen, joka tekee sodasta mahdottoman. Sen takia meillä on ollut Venäjän ja Neuvostoliiton kanssa aina aika hyvätkin kauppasuhteet. Ja tiettyyn pisteeseen saakka se on toiminut. Realismi on ollut sitä, että meillä on yksi Euroopan suurimmista ja parhaista puolustusvoimista. Ja eihän meillä niitä ole sen takia, että olisimme jotenkin huolestuneita Tukholmasta. Sulla on ollut hyvät suhteet Venäjän ulkoministeri Sergei Lavroviin, jota olet kutsunut myös ystäväksesi ja jolla itse asiassa viestittelit heti kun tuo sota alkoi, mutta sieltä tuli sitten Venäjä propagandaa, jolloin tajusit, tuli että, aika kovaa, että, että tuota, eihän jo. tästä mitään tuu. Niin tuota, minkälaista dialogia sinä presidenttinä sitten kävisit Venäjän johtajien suuntaan? No, tässä vaiheessa ei mitään, mutta lähdetään liikkeelle siitä, että minun mielestä diplomatiassa on aina tärkeää se, että on hyvät suhteet ja on laajasti verkostoitunut ja Tietysti ulkoministerinä, ulkomaan kauppaministerinä, eurooppaministerinä, pääministerinä ja valtiovarainministerinä, niin tähän verkostoon ja verkkoon on tarttunut monta ihmistä, joiden kanssa on edelleenkin yhteydessä. Ja Sergei Lavrovin kanssa Ehkä vähemmän, koska hän myös tiedosti sen, että minä olin niin sanottu Nato-haukka Suomessa ja, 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 ja tuli aika paljon niin sanotusti palautetta yleensä. Yhtä kaikki, niin äh, minun mielestä nyt ei ole aika käydä Venäjän valtionjohdon kanssa minkäännäköistä dialogia. Eli yksi niistä tasavallan presidentti Sauli Niinistön neljästä ulko- ja pilarista on pudonnut kokonaan pois. Ei ole Venäjä-suhdetta. Juuri nyt on aika rakentaa uutta Nato-Suomea, uutta Suomea joka suuntautuu länteen. Ja jos jonkinnäköistä dialogia venäläisten kanssa käydään tulevaisuudessa, niin se voi tapahtua vain ja ainoastaan kansainvälisen yhteisön ikään kuin mandaatilla, siis Naton tai Euroopan unionin. Sen aika ei ole nyt. Tietysti diplomaattisella tasolla, niin toivon ja tiedän, että yhteinenpitoa on edelleen virkamiestasolla. Ja sitten tietysti olen edelleen Martti Ahtisaaren rauhanvälitysorganisaation, Siemai-hallituksen puheenjohtaja ja tiedän, mitä kansalaisjärjestöt pystyvät tekemään. Mutta tänä päivänä ei Suomen tasavallan presidentti ota yhteyttä suoraan Vladimir Putinin ilman mandaattia lännestä. Mm. Miten tuo Venäjän sota Ukrainassa ratkeaa? Uskon itse, että tämä on pitkä tie ja ehkä vuoden päähän, jos uskaltaa katsoa, niin konflikti voi olla joko matalalla tasolla, korkealla tasolla tai sitten jotenkin jäätynyt. Ja itse näkisin niin, että meidän on kaikkien mentävä Ukraina edellä, koska kuten ulkoministeri Valtonenkin on hyvin sanonut, niin Ukrainahan puolustaa tällä hetkellä meidän läntisiä arvoja, meidän vapauttamme. Ja olen miettinyt sitä sitä kautta, että jos Zelenski saa neljä asiaa, niin voimme ruveta keskustelemaan rauhasta. Ja ne neljä asiaa, ensimmäinen niistä on alueet, josta hän itse päättää. Se on vähän niin kuin se Karjala-kysymys, jos näin voidaan sanoa. Ja sitten toinen on turvatakeet, jotka tarkoittaa joko kahdenvälisiä turvatakeita vaikkapa Yhdysvaltojen kanssa tai EUn ja Naton antamia jonkinnäköisiä turvavakuuksia tai tietä kohti jäsenyyttä. Kolmas asia, jotka, jonka Zelenski ja Ukrainaista on oikeus, koska tässä on tapahtunut aivan brutaali vääryys, joka siis tarkoittaa sotilas ja niin edespäin. Ja sitten tietysti neljäs asia jälleen rakentaminen, joka sitten loppupelissä on näistä ehkä, ehkä se helpoin. Mutta kyllä me olemme aika kaukana siitä rauhanratkaisusta ja yksi, siis yksinkertainen syy on se, että, että tämä sota on kerta kaikkiaan Putinille liian suuri hävittäväksi. Eli, eli tämä on niinku hänen, viimeinen, hänen viimeinen taistonsa eihän ne pysty edes matkustamaan ulkomaille tänä päivänä ICC, kansainvälisen rikostuomioistuimen päätösten takia. Kyllä. Sä oot omien sanojasi mukaan yksi EU-myönteisimmistä politikoista Suomen <coughs> lähihistoriassa ja oot kuvailu itseesi EU-nörtiksi, joka haluaa edistää integraatiota. Jussi halla sanoi hiljattain Reutersille, että EU-ero on perussuomalaisten pitkän tähtäimen tavoite. Miltä tämmöinen kuulostaa? No sanoisin näin, että toivottavasti ei. En ole kahden kesken Jussin kanssa tästä puhunut, mutta pidän tietysti tätä perusraitaa aika huolestuttavana, varsinkin tässä maailmanpoliittisessa tilanteessa. Ehkä tähän kaksi tulokulmaa. Ensimmäinen on se, että minun mielestä Britannian lähtö Euroopan unionista eli Brexit on osoitus siitä, minkä takia se ei ole kannattavaa. On helpompi vaikuttaa sisältä kuin ulkoota. Joskus norjalaisille ystäville on sanonut, että Euroopan unioni on vähän niin kuin internet, että kannattaa olla siellä vaikuttamassa mieluummin, että vetää töpselin pois. Mutta juuri nyt meille EU-jäsenyys on tietysti talouskysymys, mutta se on myös ulko- ja turvallisuuspoliittinen kysymys ja monella tapaa eksistentiaalinen mm -hmm. kysymys. Ja sitten tietysti niin kuin se, se toinen tulokulma tähän kokonaisuuteen on, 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 on se, että mihinkä asemaamme sitten tällaisessa tilanteessa asetettaisiin Suomeen. Me jäisimme omalla tavallaan yksin. Mm. Eli mä totta kai toivon, että, että, että tämmöinen strategia tai pitkän ajan tavoite muuttuu. Tällä hetkellähän suunta eu on erilainen. Eli Eurooppa on kahtia jakautunut ja suurin osa Euroopan maista haluaa Euroopan unionin jäseneksi. Eihän tämä tarkoita sitä, että EU on mikään täydellinen utopia, mutta kyse on siitä, että miten me pystytään sisältä vaikuttamaan. Kyetäänkö me kuitenkin sitten EU-ssa ajaa Suomen etua, kun Suomella on siellä pari prosenttia päätösvallasta, että, että mm. tavallaan iso osa Suomen lainsäädännössä tehdään nykyään muualla kuin Suomessa, niin mm. onko tämä sun mielestä minkäänlainen ongelma? No ehkä tässä tulee nyt tämä niin eu nörttius ulos, eli mulla on mahdollisuus tutkijana kirjoittaa ja pohtia paljon EUsta. Sitten erityisesti virkamiehenä. Täytyy muistaa, että ulkoministeriössä kuusi vuotta ja muutama vuosi komissiossa ja niin edespäin. Niin tuli nähtyä se koneisto, mitä se tarkoittaa. Ja sitten tietysti politiikan puolella. Kyllä me pystytään vaikuttaa. Että kysehän on siitä, että pystyy olemaan kokoaan suurempi. Ja kyllä mä väitän, että me pystymme. Ja meidän linjahan oli hirveän erilainen alusta, Ruotsiin nähden, koska meille EU oli turvallisuuspoliittinen kysymys, eli me ei menty päsmäröimään tai mestaroimaan, vaan me ajauduttiin sinne EU-ytimeen Paavo Lipposen viitoittamalla ja Martti Ahtisaaren viitoittamalla tiellä. Ja minun mielestä se oli hyvä asia. Tarkoittaako tämä sitä, että aina pitää olla kaikkien kanssa samaa mieltä, ei missään nimessä, mutta siellä pitää olla porukkaa, joka osaa ymmärtää ja pystyy sitä kautta vaikuttaa. Kumpi sulle on tärkeämpi, Suomi vai EU? No Suomi tietysti. Ja siitä on niin kuin kahta sanaa. Että... Mitä se suomalaisuus sinulle merkitsee? No suomalaisuus on tietysti perusidentiteetti ja mehän eletään maailmassa, jossa me sitoudutaan vahvasti meidän omaan identiteettiin ja, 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 ja kokemukseen. Syntynyt Suomessa, syntynyt kaksikieliseen perheeseen, käynyt lastentarhat ja koulut molemmilla kielillä. Ja... Jotenkin niin kuin itselleni myös suomalaisuus merkitsee ylpeyttä tuolla maailmalla ja on siinä mielessä ollut etuoikeutussa asemassa, että on pystynyt sit sitä ilosanomaa levittämään. Olematta niin kuin millään tavalla ylpeä, mutta onhan se niin kuin hienoa, että kaikilla mittareilla mitattuna, kun rankingeja katsotaan, niin me ollaan siellä niin kuin top 10 ihan kaikessa. Ja nyt en puhu vaan siitä, että me ollaan maailman onnellisin ää, kansa. Mutta kun mä aloitin politiikassa, niin ehkä mun tavoite oli ikään kuin tuoda maailma Suomeen, eli kansainvälistää Suomi. Mutta nyt tässä varttuneemmassa iässä, niin nämä on jotenkin päinvastaisena, eli viedä Suomi maailmalle. Uh, suomalaisuus on vahva osa minun identiteettiä. Mutta sun lapset esimerkiksi sanoit 10 vuotta sitten jossain, että sun lapset eivät koe itseään suomalaiseksi, mutta ilmeisesti koetko itse, suomalaiseksi? Ei. Vai mä luulen, maailman... että oli ehkä vähän virhe sitten, herra. Mä, mä luulen, että tämä oli sitä aikaa. Meillähän lapset syntyi Belgiassa. Joo. Ja ne oli silloin neljä ja seitsemän. Tämä oli vuodelta se, 2011. Joo, ja, ja, silloin oli ollut, se me jossain lomalla ja joku oli kysynyt, että mistä te olette. Sano Belgiasta, sano meidän muksut silloin. Mutta se viittaa siihen, mutta nythän me ollaan asuttu Suomessa vuodesta 2008-2009 ja tällä hetkellä Oliver palvelee, tekee varusmiespalvelustaan ja, ja tytär on just lopettanut opiskelut, että Vahva suomalainen identiteetti teille synty, mutta identiteetti ei ole siinä mielessä yksiselitteinen, että se voi olla aika moniulotteinenkin. Se voi tulla kielen kautta, kokemuksen kautta. Mä oon aina ollut sitä mieltä, että identiteetissä ei ole mitään väärää. Mutta ongelmahan on se, että, että jos sä käyt ideologiasta jonkinnäköistä kamppailua, niin sä löydät kompromissin. On hirveän vaikea tehdä kompromissia sun omasta identiteetistä. Me ollaan, mitä me ollaan. Sä oot ollut hirveän hiljainen Suomen suuntaan nyt seitsemän vuotta. Ollut, mä, minäkin olen yrittänyt varmaan <laughs> kymmeniä kertoja haastattelua, niin, mutta niin, ei ole tippunut. Sä, aikaan olet kuitenkin antanut kansainväliselle medialle Joo. haastatteluita, ollut muun muassa Financial Timesin kolumnisti. Mm. Miksi tämmöinen linja? No, ehkä muutama syy. Siis ensimmäinen on se, että mä näin jollain tavalla, että on hienoa saada vapaasti edustaa Suomea maailmalla ilman minkäännäköistä mandaattia. Ei tarvi olla samaa mieltä, mutta mä oon yrittänyt niin kuin tuoda Suomea ja suomalaisuutta esille. Ja tietysti sitähän oli aivan järjetön määrä silloin, kun sota alkoi koska jonkun piti pystyä kertomaan, mitä tehdään ja milloin. Ja se oli helppo silloin kansainvälisen median pistää siihen, että professor ja former prime minister of Finland. että et oli sitä kautta jonkinnäköinen niin katuuskottavuus. Mutta kyllä se sitten Suomen julkisuudesta poissaolo niin liittyi hirveän pitkälti siihen yksityisyyteen ja yksityissuojaan. Ja Suomen medihan on ollut hirveän reilu. Siis siinä mielessä, että... Turvallisuuteen. Eikö? Turvallisuuteen myös osittain, että et, et silloin, jos niin kuin ei tuo itseään esille, niin jätetään rauhaa, kun on jättänyt politiikan. Ja, ja mä tunsin vahvasti myös, että 2016, kun jätin niin kuin valtioneuvoston ja 2017, kun siirryin sinne luksiin, että jokainen asia, jonka olisin silloin sanonut haastattelussa, niin se olisi tulkittu jonkun puolesta tai jotain vastaan. Ja oma kokemukseni pääministerinä, valtiovarainministerinä silloin, kun oli vaikeaa ja sitten ne kuusi vuotta, kun oli vähän helpompaa, niin oli se, että ei siellä kyllä tarvi yhtään äksää julkisuuteen niin kuin päsmäröimään siitä, että miten nämä asiat paremmin hoidettaisiin. Mm. Et aina, jos oli jotain sanottavaa, niin mä viestittelin vaikkapa Juha Sipilän kanssa tai, tai, tai Antti Rinteen tai Sanna Marinin tai Petterin kanssa. Että mun mielestä oli parempi olla suoraan yhteydessä kuin sit Suomen julkisuudessa. Kun sä olit pääministerinen, sait melkoista höykytystä Joo. monesta asiasta, sua arvosteltiin liian rennosta esiintymisestä ja tikkataulussa pyörimisestä, shortseista arvosteltiin, ylimielisyydestä äh, arvosteltiin, niin vaikka mistä, minkälaisia arpia tuo aika... Jättisivä. No mä toivon, että ylimielisyydestä. No se, se ehkä jättää arpeossa. mutta ainakin jos joku mut tuntee, niin mä toivon, että tulokulma on erilainen. Mutta ei se jättänyt siis, totta kai alussa oli niinku vaikea käsitellä sitä ja ehkä siinä niinku isompana vaarana on aina, että rupeaa katsomaan sitä omaa identiteettiä ikään kuin julkisuuden kautta. Ja tosiasia itse julkisuuden henkilönä tiedetään, että mehän ollaan kaikki niinku huonompia kuin mitä positiivinen julkisuus antaa ymmärtää ja parempia kuin mitä mitä negatiivinen julkisuus. Ja totta kai se vähän sieluun koskee, ei, ei sille voi mitään. Aina puhutaan siitä, että poliitikolla pitäisi olla niin paksu nahka, että pystyy seisomaan ilman selkärankaa, mutta kyllä mä ainakin aina haluan pitää sen herkkyyden ja empatian, että jos joku pahasti sanoo, niin vähän koskee. Mutta sitten taas toisaalta, niin sitä on pystynyt ottamaan etäisyyttä. Ja, ja niin kuin mä oon aikaisemmin sanonut, että henkeen ja vereen tulen aina puolustamaan sananvapautta ja ja, ja myös median vapautta, koska se on osa ja se on niin kulmakivi meidän demokraattista yhteiskuntaa. Ja, ja sitten se on vähän sellaista, että kuka leikkiin lähtee, niin se pitää myös sitten se kestää. Joskus se tuntuu pahalta, joskus se tuntuu hyvältä, mutta ehkä sen pystyy nyt sitten vähän vanhempana suhteuttamaan. Öö, niin kuin taisin, no, enpä tullut tähänkään haastatteluun sortsit jalassa. No näin joo. Sanna Marino puhunut usein naisvihasta ja sanonut, tai antanut ymmärtää, että naispolitiikkoja kohdeltaisiin jotenkin, jotenkin, eri tavalla kuin miespolitiikkoja. Onko näin? Että te pääsette helpommalla kuin naiset? No mä en haluaisi oikeastaan jakaa sitä sillä tavalla. Mä ymmärrän myös sen tulokulman, että, että naisia käsitellään mediassa ehkä eri tavalla, mutta sitäkään ei voi yleistää. tietystihan sitä henkilökohtaisen kokemuksen kautta Tuntee, että tuli itsekin saatua näin miehenä muutama isku. Ja aika monihan niihin ne liittyy ihan siis vaikkapa vaatetukseen tai vastaavaan, ja, ja niin kuin on ollut eläinvertauksia ja muita. Että et, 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 et se on vaikea paikka. Mä totta kai toivon, että me pystymme yhteiskunnassa käsittelemään johtavia poliitikkoja niin sanotusti sukupuolineutraaliksi, mutta myös ymmärrän sen, että välillä naisiin kohdistuu vähän vähän niin sanotusti kovempi mm -hmm. julkisuus kuin miehiä. Kumpi ehdokas on lähempänä sinua arvoiltaan? Olli Rehn vai Mika Aaltola? No kyllä mä melkein sanoisin, että Olli Rehn, että Ollin kanssa on meillä itse asiassa ollut sama väitöskirjan valvoja, oh, William joo. Woles, joo. Okay. Ja tota, me ollaan Ollin kanssa oltu ystäviä pitkään ja on arvostanut Ollin, Ollin tuota, uraa ja, ja äh, kyllä mä, joo, suora vastaus on, että Olli Rehn. No niin, seuraava pari. Äh, Jussi Halla-aho vai Jutta Urpilainen? Mä sanoisin, sitten Jutta Urpilainen. Jälleen kerran Jutan kanssa ollaan hyviä ystäviä ja ehkä sitten niin kuin valtiovarainministerin asemassa niin aika samantyyppinen kohtalo ja, ja vähän tällaisia äh, niin kuin vapaita sieluja omalla mm. tavalla. Millä mielellä sinä katsot nyt tätä hallituksen työskentelyä keskenään, kun koko kesä on puhuttu näistä rasismiasioista ja muista. Ja hallitusyhteistyö horjuu. Niin, tietysti tasavallan presidentin tehtävä on hoitaa ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston siis Et on vielä siellä kanssa. kuule. En, tiedän, että en ole vielä siellä, mutta jälleen kerran mä palaan siihen, että itse erilaiset kommervenkit kokeneena, niin, niin se neuvojen antaminen on vaikeaa. Mutta totta kai sitä niin Suomen kansalaisena ja politiikan suurkuluttajana niin toivoo, että hallitustilanne rauhoittuu ja päästään siihen varsinaiseen työhön, mm. eli sen hallitusohjelman toteuttamiseen. Mutta tämän päivän politiikkahan on hirveän vaikeaa, että se on erittäin nopea temposta. Mitä sä ajattelet näistä, näistä Riikka Purran tai Ville Rydmanin niin entisen puoluettavarisi vanhoista teksteistä? No, mä lähden tietysti liikkeelle siitä, mistä me varmaan kaikki lähdetään, että rasismi kaikissa muodoissa on tuomittavaa. Jotenkin tällaisena ikuisena optimistina mä kuitenkin mietin, että jokainen kansakunta joutuu käymään tämänkin vaikean keskustelun läpi. Mä asuin itse neljä vuotta Etelä-Karolainassa, mm. siis Yhdysvaltain syvässä etelässä, jossa rasismi oli jokapäiväistä ja jonka käsittely on edelleenkin vaikeaa. Että nämä ei ole helppoja asioita. Mä en halua lähteä ketään tuomitsemaan, en missään muodossa, vaan mä haluan enemmän lähteä hakemaan niitä ikään kuin yhteisiä elementtejä meidän yhteiskunnasta. Mm. Sanna Marinin mukaan perussuomalaiset on rasistinen puolue, niin onko se? Jälleen kerran, mä en halua lähteä toista tuomitsemaan. Kun on seitsemän vuotta tuolta vähän ulkokehältä Suomea katsonut, niin yritän aina löytää ehkä enemmän sellaisia piirteitä, jotka tuo meidät yhteen, kuin sellaisia, mm. jotka meidät jakaa. Me ollaan yhteiskuntana tietysti myös murroksessa, siis siinä mielessä, että olemme kansainvälisempi kuin aikaisemmin ja me tiedostamme, että meidän väestörakenne on haastava niin kuin se on muuallakin Euroopassa. Ja, silloin se tarkoittaa sitä, että ehkä meidän kaikkien tulipa mistä päin tahansa on siedettävä tai ainakin ymmärrettävä toiseutta eri tavalla kuin aikaisemmin. Mm. Se on tosiaankin Italiassa professorin ja siellä voimakkaan konservatiivinen maahanmuuttokriittinen hallitus ja näitähän on ympäri Eurooppaa tullut, tämän tyyppisiä puolueita, niin Ymmärrätkö sinä, että miksi nämä populistipuolueet on menestyneet maailmalla Euroopassa? Toivottavasti ymmärrän ainakin osittain. Mä luulen, että aika paljon lähtee siitä ikään kuin ajatuksesta, että kun kylmä sota loppu, niin Fukujaaman hengessä historia loppu, joka tarkoitti sitä, että kaikki maailman 200 kansallisvaltiota siirtyy kohti yhteiskuntamallia, jossa on kolme pilaria, liberaalidemokratia, markkinatalous ja globalisaatio. Mutta jossain vaiheessa nähtiin, että ehkä nämä kolme ja varsinkin se globalisaatiopuoli ei anna kaikille tasapuolisesti sitä hyvää. Ja sieltä syntyy ei viha, mutta pelko tai ainakin jonkinasteinen frustraatio, että tämä järjestelmä ei toimi minulle. Ja ehkä paras tapa, jolla mä kuulin sen, mä olin edessä tällaisessa BBC-laajemmassa keskustelussa kolme viikkoa Brexitin jälkeen ja siinä oli kaksi niin kuin puolesta kaksi vastaa Mä olin se, joka niin sanoi, että vastaan eli Brexit oli huono asia. Ja sitten se kaveri, jonka kanssa mä olin siinä, niin hän sanoi, että niin hän ei ymmärrä, että minkä takia Britannia lähtee eu että meidän BKT per capita on noussut vuodesta 1974 näin ja näin paljon. Spontaanisti yksi kaveri nousee yleisöstä esille ja sanoo, että joo, ehkä sun BKT, mutta ei mun. Ja silloin hän ymmärtää, että, että se on niin kuin paljon syvemmällä. Mm. Että sitä kautta se nousee. Toinen anekdootti vielä ehkä. Olin kassajonossa kaupassa tuolla Firenzessä yhden kaverin kanssa. Ja, ja tuota, kysyin tältä kaverilta, joka on itse asiassa myös proffa, että mitä sä niin kuin tykkäät tästä, ää, tästä tota niin, ä, melonista, eli pääministeristä, joka on oikeistolainen. Ja hän sanoi, että no, en mä häntä koskaan äänestäisi, mutta kyllähän hommassa hyvin hoitaa. Ja silloin kassa sano kuule ihan sama. Mä oon samaa mieltä. Eli, eli kyllä tämä on niinku tällainen megatrendi, joka me tällä hetkellä liberaaleissa demokratioissa nähdään. Ja mä oon aina ollut sitä mieltä, että paremminhan se onnistuu keskustelemalla kuin eristämällä. Sen takia äh, olin muun muassa hallituksessa, jossa oli perussuomalaiset. Silloin Juha Siti Mä olin just kysymässä, miten muiden puolueiden pitäisi suhtautua, mutta sä vastasit jo siihen. EU-vaalit on tietysti edes, edessä ja tulevina vuosikymmeninä, jos tämä konservatiiviporukka, populistiporukka pääsee niskan päälle EU-ssa, niin haluaisitko sä silti edistää EU-projektia? Minun mielestä demokratiassa pitää ymmärtää, että on ihmisiä, jotka ovat eri mieltä ja haluavat tehdä asioita eri tavalla. Mä kuulun enemmän siihen kategoriaan, joka hakee dialogia. Ehkä tämä on se rauhanvälittäjä minussa omalla tavallaan, kuin se, joka polarisoi. Mm -hmm. Eli en lähde tietenkään niin Ruotsin mallia sättimään, mutta siellähän sväriä demokraatit ikään kuin eristettiin pitkäksi aikaa, ja nyt he ovat sitten tällaisessa vähemmistöhallituksessa ikään kuin tukipuolueena. Ja mä en myöskään halua nähdä niin kuin amerikkalaistyylistä polarisointia, jossa faktoilla ei ole enää mitään merkitystä ja megafonin koolla kylläkin. Ähm, eli haluaisinko edistää sellaista Eurooppaa, jossa on ikään kuin oikeisto- ja konservatiota. Kyllä mä aina olen nähnyt EUn aikamoisena sekamelskana ja ainahan puhutaan siitä, että katsokaa oikeistovoimat nousee ja niin edespäin, mutta loppupelissä se on sitten jonkinnäköinen tasapainomaan. EUsta aina sanonut, että kolmessa vaiheessa etenee. Ensin syntyy kriisi, sitten kaos ja loppujen lopuksi epätäydellinen ratkaisu, mm. että sen kanssa eletään. Puhutaan siihen tähän loppuun vielä hieman sinun arvoistasi. Mm -hmm. Uh, yksityisasia, mutta sillä vaiheessa, kun ollaan presidentti ehdokkaana, niin monia äänestäjiä kiinnostaa. Uskotko sinä Jumalaa? Olen luterillisen kirkon jäsen. Se ja ei vielä kerro siitä mitään. Minun mielestä on ikään kuin kolme asiaa, joka ainakin minulle tuo elämässä henkilökohtaisella tasolla merkitystä. Yksi niistä liittyy mieleen, toinen kehoon ja kolmas sieluun. Ja minun mielestä sielu on yksi yksityisimmistä asioista, mitä ihmisellä voi olla. Sä et ole tähän suostunut aikaisemmin vastaamaan. Mitä kysytään näinpä, että jos presidenttiiksi pääset, niin ajatko toivottaa Jumalan siunausta uuden vuoden puheessa? Kyllä aion. Okei. Okay. Pitäisikö asevelvollisuuden koskea myös naisia? Minun mielestä se pitää nyt tarkkaan miettiä, että miten tässä edetään. Siis kuten tuossa totesin, poikani suorittaa tällä hetkellä varusmiespalvelusta ja on nähnyt hänen kollegoita Naispuolisia siellä. Mä pidän hyvänä asiana, että meillä on asevelvollisuus. Se, millä tavalla naiset tuodaan mukaan täysin painotteisesti tai, tai puolittain, niin en ole, en ole ihan vielä omaa kantaani mm -hmm. pystynyt tähän muodostamaan. Mutta mä pidän vaan tätä koko varusmiespalvelusta sellaisena yhteiskunnallisena liimana, itse myös sen kokeneena. Ää, mä, pidän, mä pidän siitä, että siellä on sekä miehiä että naisia tänä päivänä. Sä oot urheilija ja triatlonisti. Mitä sä ajattelet tästä keskustelusta, kun näitä transurheilijoita tulee naisten sarjaan? Kuuluuko, ne, kuuluuko, heidän olla siellä vai pitäisikö heillä olla omat sarjansa? No se on hirveän vaikea kysymys ja mä en ole sitä hirveän tarkkaan miettinyt. Mä tietysti Kasver Semenian tilannetta seurasin siis Maileri Etelä-Afrikkalainen. Itse asiassa tapasin hänet sattumalta lenkillä niin kuin kahdeksan vuotta, ei anteeksi, 2014 Lahdessa juuri ennen puoluekokouksen valintaa, mä olin lenkillä ää, ja, ja mä näin hänet ja mä menin että et, morjes, että mä oon Alex, että mä oon ollut suuri fani aina monta vuotta. Ja, ja, ja sitten meillä on juuri tuossa puoluekokous, ehkä tässä pääministeriksi, voi, niin hän oli ihan häkeltynyt. Mutta siis mulla ei ole vastausta tähän, koska mä en... Mä en Mulla ei vaan ole vastausta tuohon kysymykseen, koska mä en tunne sitä tarpeeksi hyvin. Okei. Okay. No sä, että sukupuoli on kaksi vai useampia kuin kaksi? Uh, ehkä se peruslähtökohta on mies ja nainen, ja tänä päivänä toissukupuolisuus tai useampi, niin on erittäin tärkeä keskustelu. Mutta jälleen kerran me tullaan siihen identiteettiin, miten sä määrittelet oman identiteettisi ja se ei ole hmm. koskaan helppo. Eli minulla ei ole tässä sellaista niin sanottua jyrkkää kantaa, vaan haluan myös ymmärtää. Tuota, pitäisikö kannabislaillista? Kannabis <hysy> <hysy> en mä nyt näe ehkä tällaisena tarpeellisena tehtävänä juuri nyt, mutta tietysti niin kun sanotaanko päihdepolitiikka ylipäätään, kun puhutaan alkoholista ja erilaista ehkä kevyimmistä huumeista, niin, niin se on <hysy> keskustelu, jota voidaan käydä. Siis sellainenhan on onnistunut aika hyvin monessa osavaltiossa Yhdysvalloissa ja ja sitten myös tietysti Hollannissa. Mutta se, että niin kuin presidenttiehdokas lähtee ehdottamaan tuota kannabiksen käyttöä, epäsuorasti, niin ei välttämättä <coughs> ole niin kuin ihan se tulokulma, <coughs> joka tässä kampanjassa on. Tuota, vaalibudjeteista on nyt puhuttu paljon. Elina Valtonen sai valtavasti kampanjarahaa rahaa ja sitten hän jätti osan ilmoittamattakin. Ja tänään uutisoitiin, että Häkkänen on ilmoittanut noita osan noista vaalituista vasta VTVn pyynnöstä. Niin, pitäisikö tätä systeemiä jotenkin muuttaa? Ja näitähän on tosi paljon kansanedustajia, jotka ei ole ilmoittanut kaikkea. Että pitäisikö se sanktioida? No, ja pitäisikö ei. toisaalta olla joku, jonkinlainen niin kuin vaalikampanja kattoon? No, ka, niin kuin katon puolesta en lähde puhumaan, mutta, mutta avoimuuden kylläkin. Ja en tiedä, muistatko, mutta vuonna 2004, kun minusta tuli eurovaaliehdokas vähän niin kuin tyhjästä, niin tein vapaaehtoisesti ilmoituksen ja kerroin, että olin saanut yhden donaation, joka oli 15 000 euroa ja ihmiset vähän niin häkeltyivät, mik, miksi rupes rupesi tuota kertomaan. Tämä oli siis ennen sitä vaalirahakohua, että ehkä tällainen perusavoimuus on sitten hyvä asia. Tätä asiaan käsitellään eri tavalla laissa demokratioissa, että esimerkiksi Yhdysvalloissa nähdään vahvuutena, että pystyy keräämään mahdollisimman paljon rahaa ja käydään myös niin kuin kilpailua siitä, että mm. kuka pystyy. Mä toivon, että tämä on monipuolinen vaalikassa, joka tulee eri tahoilta. Niin, pitäisikö se sanktioida se ilmoittamatta jättäminen? No mä en lähde siihen ottaa kantaa tässä vaiheessa. Mä oon aina itse ilmoittanut ja, ja, ja tehnyt sen suoraan. Tämä. Hei, metsästyksestä on ollut nyt kohuja, kun nuo, nuo tuota, kansanedustajat julkaistamaan tämmöisen... Nyt tulee kyllä vähän tällaisen presidenttikuvan ulkopuolelta. Kuva. Mitä sä ajattelet metsästyksestä? Tämä on sun arvoja siis. Joo, ja. joo. Siis on ollut vähän tällainen niin kuin vahva osa meidän kansan identiteettiä. Mä en ole itse metsästäjä, mulla on paljon ystäviä, jotka metsästää ja... Ja, ja, ja ymmärrän niin kuin sen luontoläheisyyden ja muun. Mm -hmm. Eli en minä metsästystä missään muodossa vastusta. Syötkö lihaa? Kyllä syöt. Kyllä, syöt. Liha. Sä oot, tuota, äh, kolmella pointilla tiivistit tähän loppuun. Miksi sinä olisit parempi ehdokas kuin muut? En halua suoraan mu muihin verrata, mutta ehkä ne kolme pointtia ovat kokemus, asiantuntemus ja kansainvälinen osaaminen. Ja mitä heikkouksia sinulla on? Paljon. joskus ehkä liian malttamaton. Voin olla jopa pahemmassa tapauksessa äkkiväärä, mutta vaimo on siinä mielessä ollut aika hyvä sparrari tässä. että Alex, sä oot vanhemmiten vähän rauhoittunut. Ja mä kysyn sulta etukäteen, että kerro joku asia, mistä me ei olla vielä tietoisia. Joku uusi asia itsestäsi. Näytät yllättyneeltä, että tämä ei ilmeisesti... Eiku, ei, ei, ole, ei ole tainnut tulla nyt briefiin, mutta tuota, <laughs> Kerro joku asia, mistä kukaan ei vielä tiedä. No siis mä luulen, että ne, jotka ovat tämän kohteena tietää, siis mähän on aivan hullu penkkiurheilija. Siis, mä rakastan seurata kaikkia urheilulajeja. Ja sitten tuolla Instagramissa, kun näitä urheilijoita on niin paljon, niin mähän lähetän niille sellaisia fanitusviestejä ja tsemppiviestejä, erityisesti silloin, kun niillä on mennyt huonosti jossain. Ja tämä viikko on mulle hirveän merkityksellinen, koska mä oon seurannut yleisurheilun MM-kisoja ja sitten mulla on kaksi oikein, uskallanpa sanoa, läheistä ystävää, eli Vilma Murto ja Topi Raitanen ja meillä on jopa yhteinen chatti. Eli, eli nämä on tällaisia niin pieniä juttuja. Ja sä et ole meidän nukkunut juuri laikaa. Koska no vähän sanottu. joo. Mä jännitin sitä Vilman hyppyä ja sitten juteltiin Topin kanssa ja viestiteltiin vilman kanssa ja, ja videoitiin ja hypit. Ja oli se niin hienoa, kun pronssi tuli. No pronssi tuli. Kiitos oikein paljon Aleksander Stoop haastattelusta. Kiitos. Ja kiitos myös katsojille. Me näemme jälleen ensi viikolla.